No niin, morjesta vaan. Minä olen Kauppisen Hanski. Ja kiitoksia Fyyran porukolle, että pääsin tekemään tämmöistä esittelyvideota. Minä kertoilen tässä nyt semmosia seikkoja, mitkä ehkä kiinnostaa myöskin tämmöistä varttuneempaa ja kokeneempaa autoharraste varttimalli drag race porukkaa, kuin myöskin sitten ehkä toivottavasti semmoistakin jengiä, mitkä ei vielä ole aktiivisesti harrasteen parissa, mutta ovat miettimässä, että miten tätä nyt oikein pystyisi harrastamaan. Eli tässä on tämä meikäläisen tallikuvio. Minä tein niinkin hurjan liikkeen, että mulla on täällä oikein tietokone. Sikäli sitäkin kyllä minun tapauksessa tarvitaan, että tuolta pystyy lukemaan sitten kaiken maailman sähkökaavioita ja muita autoon liittyviä teknisiä kuvia, surffailemaan netissä ja nettiautossa ja vaikka missä tarviaakin surffailla, ja sitten jos ei muuta, niin kunnolla työmaaradiosta sitten musiikkia aiheeseen liittyvää. Ja sitten tässä on taas vastaavasti tämä minun tämänhetkinen projekti. Kerron sitä tuossa videon vähän myöhäisemmässä vaiheessa tarkemmin. Ja videon alkuvaiheella sitten muun muassa tästä harrasteesta ylipäätänsä ja tästä nimenomaisesta autosta, että mistä tämä kaikki sai alkunsa 70-luvulta minun tapauksessa. Mutta tämä tallipuolesta siirrytään tuonne sisätiloihin ja minä rupean siellä sitten tekemään videoon ääntä ja kaiken maailman kuvaleikettä, niin palataan kohta asiaan. Ciao! Joo, siirrytäänpäs tuolta autotallista sitten tänne tietokoneen ääreen. Eli tässä on meikäläinen Forssan piknikissä. Tapahtuu yleensä elokuussa tuolla Forssan raviradalla. Ja sitten tämä toinen kuva. Tämä on ajotapahtumasta eli Vesivehmaan katuautopäiviltä. Kylläkin vuonna 2024, jossa meikäläinen oli tuolla takana näkyy konepelti auki ajamassa tuota autoa. Kerron sitä kohta vähän enempi. Ja oikealla puolella sitten on tuo pakettiauto, joka nyt oli ensimmäistä kertaa oikeastaan niin kuin tosi toimissa, että miten tuota traileria sai vedettyä. Ja siellä on sitten näkyy kuvassa myöskin tytär on messissä ja sitten kaveri, jotka oli jeesaamassa tuon auton kanssa ja tekemässä ruokaa ja sen semmoista. Ja se auto tosiaan, mikä tuolla takana äsken näkyy, niin se on tässä, se on Ford Pinto vuodelta 74. Kertoilen tässä myöhemmin siitä, että miksi nyt juuri tämän auton historia tavallaan juontaa juurensa useiden vuosikymmenien taakse siitä, että mitä joskus on ollut mielessä, mitä olisi pitänyt rakentaa joskus jo kauan aikaa sitten tai tässä ihan tuoreeltaan. Mutta mennään siihen kohta sitten vähän tarkemmin. Ford Pintohan on hyvinkin surullisen kuuluisa siitä, että minkälainen historia sillä on. Varmasti kaikki on tätä videoa mahdollisesti, jos on sattunut kohdalle, niin seurannut siitä, että miten tässä tulee peräkolari, eli siinä on ihan testiradalla tehty tilanne, jossa Ford kun Sävy Impala ajaa Fordin perään ja niin kuin näkyy, niin hyvin äkkiä sieltä pensat roiskahtaa pihalle ja sitten syttyy tulee ja tämän videon lopussahan sitten, jos nyt ei tietenkään katsota sitä kokonaan, niin lähinnä tuo Impala kärtsää niin kuin aivan totaalisesti, vaikka sinne nyt sitten sammutuskalusto menee. Kyseistä tapahtumaa sitten on kuvattu vähän tämmöisellä huvittavimmillakin videopätkillä, jossa hyvinkin pienestä tatsista nyt sitten kosahtaa koko vekotin taivaan tuuliin. Mutta Pinto on varmasti kyllä mainittaan parempi. Tarinahan kertoo sitä, että Tesloja on tehty pikkasen jopa enemmän tällä hetkellä mitä noita Pintoja ja niitä on kärtsenyt huomattavasti suhteessa enemmän mitä noita Pintoja koskaan. Et silloin vaan 70-luvulla tämä kyseinen automalli vaan sai julkisuutta ikävästi sen verran paljon, että tämä maine saa siinä mielessä niin kuin melkoisen tahran, mutta kuten tuossa kohta tullaan näkemään, niin Pinto on ollut hyvinkin merkittävissä kuviossa sitten myöhemmässä vaiheessa, varsinkin kilparadoilla, ja on siellä jotakin tämmöisiä teknisiä erikoisuuksia sitten, mistä kerron kohta tarkemmin. Mutta koko homma lähti mulla liikenteeseen tämmöisestä autosta, eli hyvin monet varmaan tunnistaa Dodge Dartin, tämä on vuosi 69 mallinen, oikeinpa GT-malli. Ja tähän olin päätynyt silloin vuonna 90 sillä, että
Se oli varmaan aika lähellä samoja aikoja, mitä toi Käkökin kertoi joutuneensa raahatuksi kiihityskisoihin. Minä olin itse joskus aika vahvasti 70-luvulla Joensuussa, kun asustelin, niin tuolla ilmailupuolella lennokkia rakentelin, ja siihen aikaan, kun pääsin vielä lentokentälle sitten niitä lennättelemään, niin olin aika paljon lentokenttäkuviossa. Ja silloin tietenkin näissä ilmailunäytöksissä, joista yhdessä sitten, olisiko ollut vuonna 79-78, niin sitten oli niin auto, joka tuntee nimen Käenpesä Anglia, ja sitten oli tämmöinen T-hoppa, T-Fordi. Jälkimmäisen sitten omisti Ahti Virtanen, ja ne oli sitten siellä kiihyttelemässä, ja katsoin, että vitsi, että nämä on muuten rajuja laitteita. Samaan aikaan oli muuten Arto Nykvistikin siellä sitten kiihyttelemässä prätkällä puukengät jalassa, ja samanlaisella pyörällä oli sitten Joensuun paikallinen pieni julkis, eli Pippuri Ari, tekemässä samoja temppuja, ja se oli kyllä jännä, että mitenkä Nykvisti kiihytti selkä edellä varttimailia, ja Pippuri meni naama edelle, ja kyllä valitettavasti Pippuri jäi kyllä auttamatta kakkoseksi. Mutta siitä mulla homma oikeastaan lähti. Silloin tuli luettua lähinnä ehkä tekniikan ja vauhdin maailmalta. V8 oli ehkä vielä vähän semmoinen isojen poikien lehti, jota nyt ei ihan vielä silloin 70-luvulla tullut niinkään luettua. Mutta sitten kun jotkut tutut oli näitä Amerikan ratsia hommaneet, niin sittenhän se piti itsekin hankkia. Ja siihen aikaan tietysti oltiin toriparkissa, nykyisinhän kaikki vaan surffailee kännyköillä. Tossa on vuonna 1993 kiihyttelin tuolla motoparkissa, ja siitä oikeastaan sitten tämmöinen impulssi tähän pintohommaan, koska toi motoparkki ajoi 93, niin silloin ajoin silloisten autojen, jotka oli täys katuliikenteessä, niin ei nyt mikään Suomen ennätys todellakaan, mutta niin varmasti täyspäiväisesti katuliikenteessä olivia autoja 13.9 aika, niin oli kyllä varmasti aika kova aika. Toistaiseksi se on valitettavasti paras aika. Palaan kohta siihen, että mitäs kaikkea tässä välissä on sitten sen päihittämiseksi yritetty, ja niin kuin tuossa jo vähän meinasin, niin hommahan karkaa sitten vähän niin kuin lapasesta, eli sitten niitä piti hommata 2 kappaletta. No, sitten meni vuosikymmeniä ja harrastelin kaiken maailman hommia ilmailussa, muun muassa sitä purjelentoa, ja silloin 90-luvulla, kun olin päättänyt 5 vuoden harrastamisen jälkeen, että nämä jenkkirottelut on aina sökönä, että ikinä enää jenkirattiin mene. Sitten 2000-luvun puolelle tullessa, kun olin jo muuttanut Joensuusta tuonne Hämeenlinnaan, niin sitten sain päähän, että kokeillaanpas jotakin vähän tuoreempaa kalusta, ja silloin hommasin sitten taas tämmöisen Firebirdin, joka nyt oli sitten jo 91 mallia ruuskukoneella. Se olikin sitten enemmän tämmöinen kruisailupeli eikä niinkään sitten laittelupeli. Kerkesin minä jossakin vaiheessa sitten käydä, tässä on kuva Alastarosta, olisiko vuodelta 03-04. Sielläkin piti kyllä käydä ennen sen vaihelaatikon hajoamista ajamassa, mutta niin valitettavasti sitten 13.9 ei kyllä mennyt rikki, olisiko 14.3 ollut sitten aika. Sitä vaihelaatikkoakin vielä pikkasen kiristettiin. Laitettiin sinne korveten servoja sen semmoista, mutta ylläri oli pikkusen liian rajut palikat ja aika huono, niin sitten 2-30. Ja sitten kun se vaihelaatikko tosiaan levisi, niin totesin, että nyt sitten muuten riittää näiden jenkkien kanssa, että ei nää niin kuin kestä nipussa. Toki näin jälkiviisana on sitten hyvä sanoa, että siinähän oli se vaihelaatikko kyllä jo aika kypsä silloin, kun oli sitä ostamassa. Vaihelaatikkoöljy oli ruskeata, mutta eipä sitä ostokiimassa aina tajua sitten, että mitä sitä on ostamassa. Sitten meni taas jokunen vuosi, mitähän kaikkea silloin sitten tulikaan harrastettua, niin rupesin miettimään, kun muutettiin sitten silloin emännän kanssa yhteen, ja niin se asuinpaikka oli semmoinen, missä oli yksi tämmöinen hyvinkin hankala risteys, erityisesti talvella, josta ei millään tahtonut oikein päästä eteenpäin. Ja mietin, että tässä olisi kiva olla joku nelivetolaite. Ja sitten samaan aikaan funtsin myös sitä, että voi vitsi, että mikä olisi semmoinen moottoriurheilulaji, jossa olisi niinku sama kalusto sekä kesällä että talvella. Että kesällä on tietysti prätkät ja veneet ja talvella on kelkat. Että eikö nyt jumatsukka mitään semmoista löydy, että mikä niinku olisi sekä että kesät ja talvet. Ja sitten yhtäkkiä tämä nelivetohomman suhteen välähti, että perhana, että maastoautoilu. Ja kävin sitten siinä jossakin maastoauto offroadit happeningeissa ja
mietin, että minkäs laitteen sitä oikein hommaisi, ja kaikki kaverit sanoivat, että osta jeeppi, ja minä vain varmana ostaa, että minä jenkkirasseihin enää tartu, että se rasti on nähty. Kateltiin kaiken näköisiä hiluksia ja pajeroita sun vaikka mitä, ja sitten vuosi meni, se 2008-2009, ja ei auttanut kuin todeta, että jos tuonne pitää kiviä, kantoja, puita, krunkoja vasten lähteä autoa pieksemään, niin jos on vähänkään parempia varusteita vailla, niin valitettavasti ei ole mitään järkeä ostaa 20 000 euron Toyotaa tai jotakin Mitsubishia, vaan hommaa sitten muutaman tonnin jeepin. Ja no sitten meni toinen vuosi siinä, että löytyi semmonen, joka nyt oikeasti täytti kriteerit, ja tämän kuvan mukaan sitten vuonna 2010 oli aika lähellä muuten juhannusta, niin ensimmäisen jeepin sitten ostin, ja no sittenhän se homma karkas vielä oikein tosissaan lapasesta, että sitä piti ruveta sitten rakentelemaan. Tässä on kuva sitten yhden kurareissun jälkeen, oli vähän tuommoista rajumpaa rengasta ja noita puskureita ja korotuksia, pohjapanssareita ja niin edespäin, helmapalkkia tuli rakenneltua sikäli, että sitten kärsi mennä jo aika karuunkin paikkaan. Sitten kun sitä hetken aikaa oli värkennyt, niin 2013 tuumasin, että nyt tämä saa niinku riittää, vaikka siinäkin oli jo jokunen jeeppi kerennyt olla pihassa. Hommasin sitten semmoisen niinku ihan katujeepin, ja sitten kun tämä maastoautohomma oli vähän niinku jo ohi, niin sitten ajattelin, että no nyt olisi kiva olla tämmöinen vähän rajumpi laite, joka nyt sitten voisi tuonne kiihityshommiin soveltua niinku paremmin, jos se olisi sitten oikeasti tehoakin, ja niinpä sitten tuli myyntiin tämmöinen neliveto Subaru, tuplaturbo, rakennettu aivan päästään sekaisin olevaksi tämmöiseksi compoundiahtimella olevaksi autoksi. Vuonna 2015 eihän semmoista ole saanut ihan kunnolla vielä kilpiä, ja niin kuin tuossa nyt vetoauto näkyy, niin siellä nyt on taas yksi niistä jeepeistä, olisiko se nyt 5. jeeppi ehkä ollut. Tämän sitten rakentelin, ostin sen vikaisena, se ei oikein ne turbot lähtenyt pelittämään. Ensimmäisenä varmaan pyyhkäsin pois nuo kaikki hienon näköiset tarrat siitä, ja sitten tosiaan yhden talven aikana saan sen hyväksytetysti kilpiin, ja kyllähän se tämän näköinen konehuone oli tosiaan semmonen, joka nyt ei ehkä aikaisemmin olisi mistään kilpihommista mennyt, varsinkin kun siinä tosiaan oli kaksi painesäädintä, yksi kummallekin turbolle ja sitten vielä tuommoinen ohitussäädin, niin kyllähän sitä tehoja lähti. Tässä on tehokäppyrä sen ensimmäisen pänkityksen ja toistaiseksi ainoa, mitä kerkesi tekemään, niin jäljiltä tuolta Hariselta 450 kaakkia. Olisi pitänyt liikkua aika rivakasti. 2016 sitten ajelin itse asiassa samassa lähdössä tuon Kuitusen Hannu Escortin kanssa, ja kun tieto oli silloin jo, että siinä on sellainen 1000 kaakki, niin ajattelin, että no tuo nyt täytyy ainakin yrittää lähdössä pestä. No sinnehän se jäi sudittelemaan varmaan sitten, ja nauraskelin, että 1000 hepponen jäi taakse, ja sitten yhtäkkiä rupesi kuulumaan autosta ihan hirveätä meteliä, ajattelin, ei jumakauta, nyt hajosi jotakin, ja no eihän siitä hajonnut yhtään mitään, kuitunut meni 300 metrin kohdalla miljardia ohi, ja löysin sen siinä paniikissa sitten vielä kaasun ja köröttelin maali, ajattelin, että no voi vitsi, että jaha, tossahan se maali olikin, toi kaasun löysäsin 100 metriä ennen maalia. Mutta se oli sen verran raju laite, että päädyin sitten myymään sen pois, koska oli aika eksoottista kamaa, ja no eihän se nyt mihinkään loppunut. Sitten minä hammasin tämmöisen Supran, olihan näitä autoja, sitten tossa oli AVKlta ostettu pikkumustangi hetken aikaa, ja sitten 2019, kun näihin Fordin laitteisiin oli innostunut, hommasin tuommoisen Mark 8 Lincolnin, se oli oikein kiva cruising-peli. Mutta kun siitä rupesi tekeminen loppumaan ja ajeliminahan ei minua silleen nyt niin ihan hirveästi jaksanut kiinnostaa, kun auto oli käytännössä heinäkuun eli kesäloman ajat liikenteessä ja sitten koko loppuvuoden se oli pihassa kautta talvisäilössä, niin se ei oikein tuntunut järkevältä. Ja sitten rupesin miettimään, että vitsi, että mikä olisi semmoinen auto, joka olisi niin kuin ensinnäkin pieni ja kevyt ja miten siihen saisi mahdollisimman tehokkaan moottorin, että nyt sitten tuo 13,9 warttimallin ajan saisi rikki. Ja sitten mietin, että vitsi, että Ford Pintohan se on pieni auto. Ja siinäkin on sitten ollut aika tehokkaita koneita. Ja muistelin sieltä 80-luvun puolelta, että oli tämmöinen kaveri nimeltään Bob Glidden. Tässä on sen kilpakäyttöön tehty Pinto. Muista montakohan mestaruutta se nyt tälläkin sitten kruisaili.
Ja sitten myöhemmin selvisi, että täällähän on toinenkin jenkkisankari nimeltään Buddy Ingersoll, jolla oli sitten toisin kuin Bob Gliddenille ei ollutkaan enää niin kuin mikään V8-moottori, vaan tällä oli se normaali 2,3 pinton omakone, jossa oli kylläkin turbo, ja sehän pesi sitten suurimman osan jengiä pelkästään sillä, että se sai tasoitusta. Ja kylläpähän näitä pintoja sitten on yksi kappale ollut Suomessakin. Tässä on entinen Karpelan Timon farkkupinto, nykyisin kuulemma viettää aikaa. Oliko se nyt tuolla Pieksämään jossain niillä nurkilla, jos hyvin käy, niin toivottavasti tulisikohan jopa ensi kesänä sitten, eli 26 munen radalle, että kyllä näitä Suomessakin jokunen Chibale on, mutta sitten löysin myynti-ilmoituksen netistä. Tuolla Porin suunnalla Ulvilassa oli auto myynnissä, ja no ei, sitähän piti sitten lähteä katsomaan. Auto näytti täältä, oli aika karussa kunnossa, niin kuin päälle päin näkyy. Tossa sitä jo vedetään sitten trailerille, ja tässä kuvassa nyt sitten näkyy se viimeinen jeeppi, joka nyt sitten tuli jokunen vuosi sitten hävitettyä. Se lähti Ukrainan sotatantereelle, mutta tämä jeeppi nyt sitten oli laskussa kaiken kaikkiaan 19. Että Porin suunnalta kun kotiuduttiin sitten, tämä oli huhtikuussa 22, niin kävästinpä sitten paluureissulla tuolla Tampereen Hot Rod and Rock Showssa, joka on kanssa yksi näistä Etelä-Suomen merkkitapahtumista. Tämän kyseisen happeningin päätteeksi käytiin sitten vielä Tampereen kokoontumisajossa, mikä on tuossa Sarankulmassa, että sillä reissulla tuli niin kuin oikein 3 autotapahtumaa niin kuin putkeen, niin se oli kyllä oikeasti senkin takia aika massiivisen hieno reissu. Tässä on pinto sitten samassa illan nurkilla kotona. Siitä alkoi merkittävä purkurehti, tosiaan kaikki pois. Tuossa on vaihdettu sinne jo vähän tuorempi penkki paikalle. Kuskin penkki oli aika heikossa hapeessa. Autohan oli tosiaan aika ruostessa. Tuolla koko lattia piti hitsata läpeensä. Siihen meni semmoinen 150 tuntia. Niitä rakentelukuvia en nyt tähän vittu laittaa, kun se on niin kuin periaatteellisesti aika tylsää touhua kattoo. Etujarrut pistin vaihoon 11 tuuman reikäsiin ja uraisiin jarrulevyihin, koska niillä saa sitten enemmän potkua. Takanahan oli jo Ford Rangerin pikapista laitettu 10 tuuman aika leveällä rummulla oleva taka-akseli, jolloin oli jo ihan 100 varmaa, että ilman paineensäätöventtiiliä niin on todella takapainoiset. Että kun meininkin oli, että tähän autoon sitten pitää ruutia saada konehuoneeseen, että myöskin pysäytysvoimaa pitää olla. Niin kisoissa tuli kesällä 22, kyselin aika moneltakin kisakuskilta, kun katselin, että minkä näköisiä jarruja niillä on, ja yllättävän monella ei ollut minkään näköistä tehostinta. No ei niihin autoihin välttämättä olisi tehostinta kyllä mahtunutkaan, oli niin isot koneet, niin kyselin, että miten tuo auto pysähtyy. Ja sanoin, että kyllä se pysähtyy, kun on nuo isot levyt ja sitten vaan on reidessä ruutia, niin päädyin sitten, että ostetaan pois. Ja siihen meni sitten parisen vuotta aikaa, 24 kesällä sitten sain sen leimattua tuolla moottorilla. Siellä on vuosimallin 88 Ford Mustangista täsmälleen sama 2.3 ruiskukone kylläkin, jossa on sitten toistakymmentä heppaa vähemmän, mitä tässä alkuperäisessä Pinton 104 heppasessa, että tuossa Mustangin koneessa on 88, mutta sillä sen sai leimattua. Ja tuolta se nyt sitten näytti silloin. Omistajalla oli hyvinkin tyytyväinen ilme. No, sitten tuli se pakettiauto hommattua tuossa välissä, ja olin kuullut niin sanotusti isolta pojilta, että toi Pinton lohko, kun mullahan niitä oli sitten jo useampi kappale tullut hommattua, niin että sitä jos lähtee koneistamaan isommaksi, esimerkiksi takomäntiä silmällä pitää, niin se pitää porata kuumana. Ja tässä mulla on sitten torista tilattu käytetty kuumavesivaraa ja 5 litraa, ja siinä menee letkut tuonne moottorilohkoon, jossa on stressilevykin päällä. Pakettiautolla sitten kuskasin sen, olin Kauhavan kisoihin menossa, niin tässä on menomatkalla Seinäjoella tehtiin sitten kuumaporaus ja kuumahoonaus paikallisen yrittäjän voimin. No niin, puhasta tulla.
Ja nyt kun moottorikoneistamossa ollaan, niin sitten sylinterin kansi tietenkin oikaistiin. Siinä oli pikkasen rokaamaa, kun oli käytetty kansi ja sen sitten sai puhtaaksi. Ja tässä vaiheessa monihan saattaa ihmetellä, että mitä helkkaria nyt tommonen kansi tekee. Jotkut jopa tunnistaa, että kyseessä on Volvon kansi 16 venttilin, no niin todellakin on. Ja ylleri. Tässä on nyt sitten se erikoinen kuvio, eli Volvon millin 1,5 erolla, niin sama pyttyjako ja pulttijakohan on täysin sama kuin tässä Fordin 2.3. Ja sitten tarvittiin kaikennäköisiä pieniä kuvioita, millä ne saatiin naitettua yhteen. Mutta katsotaan ensin tämä kuva, kun minä sitä alakertaa sitten rupesin kasaamaan, niin ihmettelin, että tämä nimenomaisen moottorin kiertokangissa, niin kuin nyt tuossa oikeinpulimasessa näkyy, niin siinä oli semmoinen pieni reikä. Ja minä sitten kyselin tuolta Amerikan Pintosaatilta, että mikäs ihmeessä tämä on. Toki oli niin kuin epäilys, että jotakin öljyn kanssa sillä on tekemistä, ja myöhemmin sitten niin kuin taas isot pojat kertovat, että näitä on jossain traktoreissa tai oliko jopa autossa käytetty ikään kuin öljyruiskujen korvikkeena, että se ruisku onkin sitten tuolla kiertokangessa. Ja tässä meneekin sitten tämä Pinton niin kuin erikoisuus, eli tässä kuvassa näkyy kaveri nimeltä Tom Falconieri Senior. Ja tämä kaveri sitten siltä Amerikosta vastasi mulle, niin kuin näkyy, niin se tuossa kuvassa pitelee, se oli voittanut jonkun paikallisen autonäyttely ykköspalkinnon. Tässä on kaveri pikkasen lähempää. Niin tämä kaveri oli nuorena miehenä 70-luvun alussa ajellut Fordilla, oliko nyt näitä dirt track-kisoja tai jotakin kisoja Amerikassa. Silloin tämä Fordin kyseinen moottori, niin se oli semmoinen oikein huonomainen, että se niin kuin laukesi tietyn ajan aika nopeastikin päästä siitä, kun se oli ajossa. Mutta tällä kaverilla moottorit jostakin syystä kesti, niin Fordin talli sitten kiinnostui kaverin hommista, että mitäs ihmettä sulla on koneessa, kun ne ei räjähtelekään miten sattuu. Ja se sitten kertoi näin niin kuin vuosikymmeniä sen jälkeen, niin että hänellä oli mietitty moottorin tämmöinen öljyruiskukuvio, jolla ohjattiin öljyä sylinteriseinämään sille puolelle mäntää, missä nyt sitten työtahdin aikana on kaikista eniten männällä sivuttaista painetta sylinteriputkeen tai sylinteriin. Ja tällä tavalla saatiin sitten sitä aikaisemmin hyvinkin epäluotettavasta moottorista varmaan yksi luotettavimpia koneita, ja tämän kaverin ideat sitten Fordi halusi viedä eteenpäin, ja tämä kyseinen piirustus, joka tässä näkyy, niin pikkusen kyllä menee kylmät väreet, että tässä on sitten Sealed Powerin toi logo ja kyseisen kiertokankeen porattavan reijän mitat ihan tarkkaan, kuinka pitkä ja paksu ja syvä ja niin edespäin se on. Ja sitten täällä on myöskin sen suunnittelijan, joka on tämän piirtänyt niin kuin viralliseksi kuvaksi, niin sitten sen kommentteja. Ja kommenteissa sitten sanotaan tämmöistä, että Tom, kiitoksia piirroksista. Minä tein siitä virallisen dokumentin. Terveisin, onko tuo nyt Chad vai Chaz? Jompi kumpi. Ja eli tämä nimenomainen piirros on todellakin tämä edellä mainitun kaverin suunnittelun pohjalta värkätty Sealed Powerin viralliseksi. Ja oliko nyt niin, että kyseinen Fordin moottori sitten vuodesta 1978 aina sinne asti, kun niitä valmistettiin, niin niissä oli kaikissa tehdastekoisena tämmöiset ruiskut. Ja tuon nimenomaan sen kaverin tekemänä vielä, joka on tänäkin päivänä vielä hengissä. Niin, ei voi kun miettiä sitä, että hitto vieköön, että tämä on aika mielenkiintoinen harrastus, kun Jenkkilästä tosiaan tämmöisiä piirroksia edelleenkin lähetellä ja kertoo auton historiasta kaikkea semmoista jännää, mitä ei tänä päivänä varmasti riviharrastaja välttämättä ole tässä tapauksessa Pinton suhteen niin kuin edes tiennyt. Ja minäpä sitten otin ja tein, jotta tämän pystyy kopioimaan noihin muihin kiertokankiin, missä tätä ei vielä ole, niin tommosen tässä punaiseksi maalatun jikin, että tuossa on sitten poran terää varten suoraan esimerkiksi pylväsporaan, kun tyrkkää sen tuohon jikin ja vetää penkkiin kiinni, niin siltä saa suoraan reijät sitten, kunhan vaan tuon syvyyden kattoo kondikseen, niin pystyy tekemään niitä lisää. No sitten tästä kansiasetelmasta, eli
Fordin lohkossahan moottorin takareunasta tulee öljyt kanteen, kun taas Volvon kannessa ne tulee sitten tuolta vastakkaisesta, eli oikein puolen etureunasta ykkös- ja kakkospytyn välistä, niin tässä on varmaan nyt yleisin kannen öljykanavakuvio, mitä ilmeisesti on jonkun verran käytetty, eli suoraan siltä vasemmasta takareunasta otetaan joko tuommoisen blogin välityksellä, siinähän tietysti tarvitaan mahdollisesti, jos turboa halutaan laittaa, niin öljyt myöskin turbolle, ja sitten tuossa tapauksessa on vähän mallinnettu sitä, että letkulla otettaisiin tuonne kanteen. Minä tulin sitten siihen tulokseen, että tässä tapauksessa niin matka tuonne kannen oikeaan takareunaan on kohtuullisen pitkä, että se kiertäisi tuon koko kanne ympäri, ja päädyin sitten, että tehdään semmoinen homma, että otetaan öljyt ulos siltä, mistä ne helpoiten saa, eli tuolta moottorin vasemmasta takareunasta vedetään putki välille ja tyrkätään ne sitten tuonne kanteen suurin piirtein siitä kohdasta, missä ne tuohon Volvon kanteen menee muutenkin, eli ykkös- ja kakkospytyn välistä, ja tuossa on nyt sitten toi putki mallinnettu paikalleen, toi oranssi on tämmöistä lämpöeristettä, koska se kuitenkin menee tuon pakosarin alta. Tässä kuvassa taas on tehty pientä modausta tuohon kansitiivisteen, nimenomaan nyt sen kannessa olevan öljyreiän takia, koska se kyseinen öljykanava menee tuota kannen pultin vartta pitkin, ja pintossahan taas ei semmoista ole, jolloin tuota reikää piti pikkasen isontaa, ja jotta se nyt sitten varmasti ei vuoda, niin siihen piti sovittaa sopivan kokoinen O-rengas. Vastaavasti toi sylinterikuvio, toi niin kuin lohkon takareunassa tuolla kuvan ihan vasemmassa reunassa näkyy 2-3 tuommoista tulppaa, eli siellä on Fordin lohkon normaalit paluukanavat vedelle ja öljylle, niin nyt ne pistettiin kiinni, koska taas Volvon kannessa niitä ei ole. Ja yllättävää kyllä, niin sitten nuo kuvassa tavallaan yläreunassa olevat paluureijat sitten osuu kohtuullisen hyvin kohdille myöskin Volvon kannassa oleviin öljykanaviin ja vesikanaviin, niin sitä kautta sitten saadaan tämäkin pelittämään. Ei mikään kauhean helppo projekti, mutta tehtävissä on. Tässä kuvassa on sitten se moottori pykälää pidemmällä rakentelun suhteen, eli tuossa muun muassa on nyt sitten tätä jakopäätä. Jakopäähän joutui käytännössä rakentamaan niin kuin täysin omasta päästä, eli Motonetista vaan erikokoisia noita hihnopyöriä, sekä suoria että epäkäskyllä olevia, jolloin siihen saa pientä säätöä. Ja nyt koska hommasin tuohon nyt sitten ton järeemmän nokkahihnan pyörät, jotka on sitten pyöreähampaisia, kun alkuperäiset 8-venttiilikoneen Volvon noi on kanttihampaisia, niin sittenpä ei tuo apuakselin hihnopyörä enää käynytkään eikä kampura, niin tässä kuvassa on sitten tuolta Kuitusahanulta ostettu kampurapyörä, se on Kossu Escortista, ja tässä on sitten taas tuo oikeammanpuolimainen on toiselta harrastelta, eli Lahden Timolta sitten on tuo apuakselipyörä, joka sekin on Kossu Escortista, mutta näin niitä harrastajia, kun sitten aina tupsahtelee eteen, niin pystyy sitten ostelemaan osia, mitä ei välttämättä aina kaikkia sitten ihan kaupastakaan niin nopeasti saa. Siinä on moottorin jakopää nyt sitten melko pitkälle viriteltynä paikalle, ja näkyy pikkasen myös sitten noita tulpanjohtoja ja muita, mitkä piti tehdä vähän eri tavalla. Moottori näyttää suurin piirtein sitten tämän näköiseltä tänä päivänä. Eli siellä on tosiaan tuo Volvon alkuperäinen pitkäkaulainen alumiini-imusarja, vähän on ex-omistaja sitä kiilotellut. Ja siihen tuli sitten noita bensareiliä ja sun muuta hommaa, että kun ihan kaikki ei ollut matkassa. Sytkäpuli piti alun pitää laittaa ihan alkuperäisellä jakajalla, mutta sitten kun selvisi, että että alkuperäinen puola sitten ei käykään ilman sytkävahvistinta, ne oli sitten niin kalliita, että mieluummin sitten hommasin tämmöiset Boschin puolat sitten suoraan, jotka tullaan sitten tyrkkimään paikalle, niin niillä saadaan sitten vähän enemmän kipinää myöskin sitten, kun ollaan ahtamassa moottoria turbolla. Ja moottorihan pitää sitten ohjatakin jollakin, ja pitkien etsiskelyjen jälkeen löysin sitten hyvinkin vähän käytetyn Max Ecu Racein, jossa on myöskin sitten nämä nakutusanturit ja
kaikki vähän kehittyneemmät systeemit, niin ei kyllä tarvitse sitten enää toista vekotinta olla etsimässä, vaikka ihan kaikkia ominaisuuksia nyt ensi alkuun tästä ei pääse taikka tarvii hyödyntää. Tällä hetkellä projekti on menossa siinä vaiheessa, että on tekemässä johdotusta. Laskeskelin, että yhteensä pikkasen 200 pinniä pitää viritellä paitsi tuonne tietokoneen päähän, niin myöskin sitten noihin antureihin ja vaikka mihinkä, että tuon kuvion sitten saa jo tässä vaiheessa niin, että siellä on valmiina ikään kuin option olemassa myöskin paineen säätimet ja muut vastaavat sitten, mitä tarvitaan tuossa turputusvaiheessa, niin sitten ei tarvitse enää kun ottaa käyttöön sinne valmiiksi vedetty johto. Tuossa on vähän sitä ihan vihon viimeisintä näkymää, miltä sillä konehuoneessa tällä hetkellä näyttää, jotta sitten pääsee tätä autoa ajelemaan vaparina. Tuossa on sitten parit videot siitä, että millä tavalla tämä auto kulki silloin tässä kuvassa näkyvässä Vesivehmaan ajotapahtumassa silloin 2024. Eli aika vaatimattomasti mentiin, mutta sainpahan vähän tuntumaan siihen, että millä tavalla tuo auto käyttäytyy, miten se ohjautuu, miten se pysähtyy. Aikahan tosiaankin oli hyvin vaatimaton, että paras aika oli 19.1. Ja se olikin sitten ihan omilla sekuntiluvuillaan. Seuraavaksi huonoin aika oli jo 17 puolella. Et sikäli jos joku funtsii sitä, että minkä näköisellä vehkellä tuonne niin viittiin lähteä värkkäämään, niin voin sanoa, että voin olla ylpeä siitä, että mulla on paras surkein aika. Surkein paras aika tietenkin Vesivehmaan elokuun tapahtumasta vuodelta 2024, että onpahan siinä pohja-aika sitten, mitä voi lähteä parantelemaan. Toki tonne nyt ei ehkä riviharrastajan kannata lähteä millään peruskorollalla, jossa nyt sitten ei ole mitään virittelyä, paitsi jos on meininki sitten semmoista alkaa virittää oikein kunnolla, niin kuin monet tietää, niin 80-luvun takaveto korollat on hyvinkin kovia sanoja, jos niihin lyödään kunnon turbomoottoreita, niin ne menee varsin vimmattua kyytiä kyllä varttimaaliin ja ne on aika näppäriä vekottimia siinä. No, nyt tosiaan ensimmäisenä mennään tää vaparikuvio varmaan, katsotaan nyt meneekö koko kausi 2026 vai rupeanko intoutumaan tässä jo talven aikaan, tai no katsotaan nyt kuinka käy, mutta optiona kuitenkin on kaiken näköistä, eli tossa on nyt sitten Holsiten 40 turbo, sitten kun ruvetaan ahtamaan, milloin se sitten ikinä tapahtuukin, niin tolla mennään. Tämäkin on niin kuin suurimman osan noista osista löytynyt sillä tavalla, että joku on halukkaana ollut pääsemään eroon vekottimista, joita ei enää tarvitse, tai parhaimmillaan niin kuin tämäkin niin ei ole koskaan edes laittanut paikalleen. Silloin sen saa kohtuu edukkaasti, ja tämäkin on ostettu 24 kesällä, ja nyt eletään kuitenkin 25 ihan loppu, että nämä on pitkiä aikoja, kun näitä on tullut värkättyä. Siinä on sitten vesi-ilmavälin tämmöistäkin sopivaa ettiskelin pari vuotta, kunnes sitten löytyi sopiva, ja sehän sitten piti ostaa heti pois. Tässä kuvassa näkyy sitten puolestaan tupla-plenumi imusarja, jolla saadaan vähän parempi täyttöaste tai tasaisempi täyttöaste noihin eri pyttyihin. Nämä on näitä AM Worksin itse tehtyjä satsia. Sitten toki pitää olla vähän parempaa rengasta, eli tuossa on nyt tuosta rengassatsista oikeastaan nuo vanteet tonne, mitä läksi hakemaan pikkasen vakiota leveämpiä, eli 8-tuumaiset, ja tässä on, tämäkin on taidettu, onkohan tämä rengassatsi, tämä sliksit, noi MT ostettu jo kesällä 22, eli nämäkin on pitkä aika ja ollut hyllyssä, ja tossa on sitten traction parit, mitkä on meidänkin tulevan talven aikaan laittaa taka-akseliin kiinni, että saadaan sitten vähän paremmat pidot, ettei sudin niin rajusti. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo kuvissa osittain näkyy, niin pintalla toki, kun ei ole meidänkin kauhean pitkiä matkoja ajella tuolla maantilla, eikä se ohkeen sitten siihen sovellukka, kun se on tehty tähän varttimallin kiihytykseen, niin pitää toki olla kuljetuskalusto, ja halvalla kun meinataan mennä, niin tuossa on 24 kesällä hommattu Ducaton pakettiauto, joka oli kyllä ostohetkellä aika karussa kunnossa, oikein semmoinen kunnon raksapaku, jossa muun muassa tuosta näkyy, että missä kunnossa kuskinpenkki oli melkoista reikää. Ja takatilassa taas sitten raksakäytössä kun oli, niin
hyvinkin karusti tämmöiseen raksakäyttöön olevaa tarviketta. Kuskin penkki pistettiin kondikseen, näyttää jo paljon paremmalta. Ja takatilaan tuli sitten hommattua. Siellä on työkalulaatikkoa, vetolaatikkoa, kaappia. Ja sitten kun sinne piti laittaa vielä penkkiä, niin totta sillä piti jotain nähdäkin. Eli yksi kaveri kaupitteli netissä sitten sivulasia. No sehän tuli sitten paikan päälle ihan asentamaan sen. Ja hemmetin hyvin kaveri osasi sen laittaa. Siinä on lasi paikallaan. Ja sitten koska tämä oli meininkin rekisteröidä matkailuautoksi, niin sitten sinne piti hommata sänky, pöytä, paitsi tälle työkalupuolelle, niin sitten myöskin tonne niin kuin tavallaan kontturiosastoon, eli siellä on sitten tommonen vähän vanhemman Ducaton tuplapenkki edestä ja kunnon pöytä ja siinä tietokoneen näyttö. Lämpärikin on pakollinen varuste, niin semmonen tuli hommattua. Kunnon leiriäkin pitää pystyä sitten noissa ajatapahtumissa pitämään, niin sitten hommasin tuommoisen verhon siihen ja kiskon ja pöytää, tuolia, semmoista kaikkea jännää, niin sitten siellä voi syödä makkaraa. Tämmöistä kaikkea mukavaa dragireissi, auto ynnä muu pärinäharraste, jos liene vähän muutakin on merkinnyt mulle näiden menneiden vuosikymmenien aikana. Toivottavasti nyt edes yksikin uusi harrastaja on sitten enempi katsomoporukkaa tai sitten varikko- tai ajajaporukkaa, niin saa tästä sen verran kipinää, että tulee tulevan talven jälkeen kesällä paikalle sitten katselemaan näitä erinäköisiä happeningeja ja ehdottomasti jos vaan tekniikka sun muu lajista kiinnostaa, niin sitten nykimään hihasta, niin rupatellaan sitten lisää, jos liene asiaa niin vähän kevyempääkin näistä hommista. Kiitokset Fyyralle siitä, että saan osallistua tämmöisen lajin esittelyn tekoon. Talven pimeyden jälkeen sitten odotellaan ensi vuotta ja kautta ja nähdäänpä silloin. Ei muuta kuin ciao!